Muista tukkimon lumikin ruususen varmaan, ja punahilkan ja sudenkin harmaan. Mutta porotää, sulta usein unhohon jää. Petteri Punakuono oli poro nimeltään, ollut ei loiste huono, Petteri nenänpään. Haukkuivat toiset illoin, majakaksi pilkaten, tuosta vain saikin silloin joulupukki aatteen. Aattoilta pitkä on, taival valoton. Petteri vois nenässään valon tuoda pimeään. Petteri siitä asti purkaa pukin kiskoen, johtaa sen riemuisasti luokse lasten kilttien.